Moi, sori, että mä oon vähän myöhässä. Siellä on ihan hirveä keli ulkona. Kiitos hei kutsusta. Oli tosi kiva, että pyysit mut käymään. Kiitos. Mä voisin ottaa vaikka kupin kahvia, jos sulla on. Kiitos. Sulla on tosi kaunis koti. Paljonko tässä on neliöitä? Juu, sori. Nyt mä en muista, että milloin sä muutitkaan tähän asuntoon. Niinhän se olikin. Ootko sä ollut tyytyväinen tähän asuntoon?